palloilijat, lehdistötilaisuus, tervetuloa paikan päällä kummankin joukkueen pelinjohtajat ja ykköspalkitut. Aloitetaan Haminan ykköspalkitusta Juha Leskisestä, kommenttia matsista. No, siinä alkuun vähän räpylästä annettiin ikävästi, että kaveri päästiin johtoon, mutta osoitettiin onneksi taas kovuutta siinä, että pystyttiin sieltä nousemaan vielä. Toka jakso oltiin ulkona todella hyvin, tai kun kaveri yhtään tilannut toka jakso. Lyötiin tarvittavat siihen, niin ihan ok, hyvä peli meillä. Kiitoksia. Juha Leskinen sitten ankkuroitti nyt ykköparkitun Nestori Ylisessalla kommenttia. No, tiukkaa vääntöä. Tämä oli niin kuin se ekakin matsi, että ekalla jaksolla oltiin mun mielestä vähän niskan päällä siinä sitten syönti ja meiltä pikkusen siinä ei saisi käydä silleen, mutta meitä ehkä vähän siinä sitten usko loppui sen ekan jakson suhteen. Ja toinen jakso hyvin samanlainen, mitä oli sitten tuolla ekassakin pelissä, että meidän sisäpelin taso tippuu ja sitä kautta ei saa tilanteita ja ei päästä tarpeeksi kotiuttaa. Että nollatilanne oli toisella jaksolla meille hankalaa. Sitä ei saatu muutettua. Että me ollaan ihan okosti pelissä koko ajan mukana, mutta semmoinen viimeinen, onko se sitten päättäväisyys vai usko siihen, että me voidaan tuo joukkue voittaa vai mistä se tulee, mutta viimeinen sellainen isku tarvitaan siihen, että saadaan oikeasti voitettua näitä jaksoja sitä kautta pelejä. Että ihan hyviä aiheita on, mutta vielä ei ihan ole pärjätty, mutta lauantaina sitten pärjätään. Kiitoksia Nestori Ylisessala. Pelat voivat poistua. Ja sitten Haminan pelinjohtaja Juho Kaikko. Onnittelut voitosta ja kommentteja. No kiitos. Kiitos. Me käytiin niin kuin sama keskustelu oikeastaan mitä ennen ensimmäistäkin peliäkin. Että jos me ei anneta Alajärvelle yhtään läpilyöntiä, niin me ei tule peliä häviämään tuolla meidän materiaalilla. Ja tänään annettiin sitten heti se ensimmäinen läpilyönti siihen hanskanalta, mistä sitten vastustaja sai sen hurmoksen päälle ja sai meidät niin totisesti pinteeseen sinne ekalle jaksoon. Mutta toki siinäkin niin meillä taas 16 yritystä olla kuitenkin kotiin, tai 16-3-tilannetta oli ainakin ekalle jaksolla. Vastustajalla taisi olla 8, että kyllä mekin niin kuin päästiin sinne painamaan päälle, mutta ei vaan niin kuin, ei saatu niin sanotusti tarpeeksi siitä juoksua. Mutta että tokalle jakson ulkopeli toimi erittäin hyvin. Mun ainakin sellainen fiilis, että tuo nollatilanne toimii aika kivasti. Kivasti meillä, että Leskisen Juha löysi tärkeitä juoksuja. Taas niin kuin laajalta rintamalta saatiin onnistumisen, niin siihen on kyllä erittäin tyytyväinen. Ja päästiin vähän paremmin tuohon Penninkankaiseenkin jo kiinni ja Koivusalmeen, mitä tuolla Haminassa ei päästy. Että ihan onnistunut peli meiltä. Kiitoksia Juho Kaikko ja sitten Santeri Särkinen kommenttia. Eka jakso hyvä Leskisen lyönti. Ratkaisi sitten sen, se oli huippuveto ja kaikki kunnia siitä. Ja toisella jaksolla jäätiin aika pieneksi. Kiitos. Jaksi, onko lehdistöllä muuta kysyttävää? Mites niin Santeri, tää nollataan sitten ja saa uusi isku päälle? No ei tässä nyt. Tää pitää nyt käydä hyvät palauttelut ja lähdetään perjantaina jo reissuun. Ja sarja on 2-0, että se on veitsi kurkulla, mutta kumminkin siellä lauantaina pelataan vain yhdestä voitosta. Että en mä näe mitään syytä edelleenkään, että miksi me voitaisiin Haminalle pärjätä. Miksi toka jakso jäi niin vaisuksi? No totta kai vastustajakin paranti siellä, että rupesi pallot tarttumaan. Kyllähän me saatiin lahjana se läpärikin, että vastustaja paranti ja meillä vähän osumat kärsi. Kiitoksia. Jos ei ole muuta kysyttävää, niin tilaisuus on päättynyt ja Haminalle hyvää kotimatkaa.